sitten siinä puitten päällä oli tämmösiä vanhoja pönttöuunin peltejä. No mutta tervehdys ja oikein paljon tervetuloa tänne Kalliomäen tiluksille. Täällä on kesä edennyt kovalla tohinalla ja luonto on aivan vihreänänsä, että kyllä tässä on näitä pihahommia päässyt tekemään, että puutarhassa tapahtuu monennäköistä ja tullut nurkkia siistittyä ja siivottua, mutta remonttihommat on oikeastaan ainoat, mitkä ei etene ja monestakin eri syystä, mutta kaipa nekin siitä sitten aikanaan. Tämä on vähän tämmöistä boheemia, köyhän käsityöläistaiteilijan elämää. Mutta eiköhän se tämäkin tästä vielä sitten voiton puolelle käynyt aikanaan. Mutta mennäänpä katselemaan vähän, että mitä täällä on tapahtunut. Täältä tuli puutarhan nurkilta siivottua tämmöinen edellisten asukkaiden hamstraama läjäpuuta. Siinä oli valtaosa semmoista, että täysin käyttökelvotonta lahonnut, että on ollut huonosti suojattu tai sitten maata vasten. Siinä oli jotain muovin kappaleita ja pellin kappaleita päällä, mutta lähinnä nuo kestopuut sitten pysynyt terveenä, että tuommoisia jotakin vanhoja sähkötolppia sieltä löytyi. Täällä kaksi vähän parempaakin, että näille voisi miettiä jotakin käyttöä. Jos tekisi vaikka jonkinnäköisen grillikatoksen runkon näistä. Täytyy nyt ainakin pistää ne jemmaan, että säilyttää. Sitten siellä oli tosiaan niitä peltejä, niin tuossa on tuommoinen. Tämä on varmaankin tuo saunan vanhan kiukaan kuori. Olettaisin näin. Tuossa on ollut tuo luukun salpa. Niitä löytyi aiemminkin täältä noita semmoisen kertalämmitteisen kiukaan palasia, että tämä on hyvin todennäköisesti siitä samasta vanhasta kiukaasta. Sitten siinä puitten päällä oli tämmöisiä vanhoja pönttöuunin peltejä, että nämä on harmillisesti hakattu suoraksi ja sitten niitä on myös leikelty tällä lailla, että ja nämä niin hyvin pitkälti on pilattu. Ehkä niistä joku näppärä peltiseppä voisi pelastaakin kuoret, mutta en tiedä, onko sitten se väärtti, kun aika reikäisiä on ja osaltansa aika ruosteisiakin. Niin ehkä nämä laittaisi vaan suosiolla metallinkeräykseen. Muutamahan niitä oli niitä aiemmillakin videoilla nähtyjä ehjiä peltikierroksia tai kerroksia, mutta ihmettelin, että missä ne loput on, mutta tuolla ne sitten oli. Hiukan jo ehdin haaveilla, että tässä olisi tämä läjän alla ollut jotain aarteita, että vaikka joku vanhan moottoripyörän tai moporaato, mutta ei siellä näytä olevan kuin joku vanha autorenkas. Niitä oli tuolla aiemminkin läjän reunoilla ja alla laitettu varmaan eristeeksi sitten, että saa puut maasta irti, mutta tuonkin on tuonne täysin upoksiin mennyt. Kyllähän sieltä hyvässä lykyissä voi löytyä joku vanha raha vaikka jostain, mutta taas ne ajoneuvohaaveet jäädä. Tässä tuli nyt vihdosta viimein ryhdistäydyttyä vähän tämän puutarhakaivonkin kanssa, kun se oikaisuhomma jäi silloin vähän puolitiehen, kun ei oikein tiennyt sitten, että mikä tämän kanssa olisi kaikista järkevintä. Mutta tuossa tuli nyt sitten vaijeritarjan kanssa nypättyä tuo yksi renkas tuosta ylös ja tuolla on tuo, mikä lähti käsipelillä. Tätä tuli tuossa pumpattua tyhjäksi. Tuolla niin kuin kolme renkasta on vielä ja niistä on oikeastaan kaikki vähän tuolla lailla niin kuin pois paikoiltaan. Että ajatuksena oli ensin, että hiukan lapiolla tuosta kaivan ja saan sitten vielä tuon kolmannen renkaan oikaistua, mutta kyllä se tuo on niin tuommoista kivistä ja vetistä massaa, että ei siihen oikein tahdon lapio upota, niin täytyy se kumminkin sitten tuo pieni kaivinkone tänne
tiluksille järkätä. Saa sitten oikaistua tämän kunnolla. Ei tästä kaivosta mitään semmoista juomavesikäyttökaivoa tule. Mutta semmoinen, että saisi puutarhan kasteluvedet ja vaikka saunanpesuvedet sitten tämmöinen niinku semmoiseen käyttöön. Viisirenkastahan tässä on tämä korkeuskin, että aika matala kaivo kyllä. On ollut vähän ajatuksena, että tekisi jonnekin tuonne taikka sitten tuonne semmoisen vähän syvemmän ja paremman kaivon. Kun tässähän tämä sijaintikin hiukan tämmöinen kehno on ollut alun pitäenkin, että pintavedet valuu tuosta. Niin en tiedä sitten kuinka hyvällä paikkaa tämä sen puolestaan. Että täällä kyllä on noita lähdepaikkoja, että tuolla itse asiassa onkin vanha kaivo osittain on romahtanut vaan tuolla puskien takana. Ja sitten tuolla tästä menee vesisuoni sillä lailla, että jossain tuolla lähellä tuota kasvihuonetta, niin olisi varmasti aika passelipaikka kaivolle. Ja siis mikäs tässä, kyllä tämänkin tähän nyt voi säilyttää, kun tosiaan käyttää sitä sitten vaan lähinnä semmoiseen kastelu- ja pesuvesitarkoitukseen. Siinä on pientä vesireserviä tälle puolelle tiluksia. On tuosta sitten helppo aina täyttää nämä kaivosta tuon pumpun avulla ja näistä sitten kaataa kastelukannuihin. Et hiukan isompiahan nämä saisi olla, mutta tämmöisiä nyt sattuu olemaan. Tuossa on joku tuommoinen vanha elintarvikesäiliö. Täytin nämä. Tulipa tuossa hommattua vielä tämmöinen 210 litrainen vesisaavi, mihin mahtuu kastelukannuja heittämällä sisälle. Niin nyt on ihan mukava vesireservi. Ja täytin tämän heti tuolla kaivon vedellä, kun pumppailin sitä tyhjäksi. Että näistä on nyt oikein hyvä kastella sitten tuota ryytimaata ja kasvihuonetta. Sitten päästäisiin täältä kallion reunaa pitkin katsomaan sitä toista kaivon paikkaa. Se on sen verran tuolla puskien sisällä nyt, että en lähde sinne, kun on just satanutkin, niin on niin märkää. Mutta katsotaan, kun täältä ei sillä näy, mutta se on tuossa näkyy koivu, niin sen juurella siellä on se. Täällä on nyt sitten tilusten tämä toinen kaivo ja niin kuin näkyy, niin tässä on ylimpänä tämmöinen betonirenkas, mutta tuolla on sitten tuommoista kivilarontaa muuten ja en ole ihan varma, että onko se nyt sitten ehjä vai romahtanut, mutta ajattelin, että nypätään tuolla vaijeritarjalla tämäkin renkas ylös, kun se on ensinnäkin aika hyvä kuntoinen, että se voisi käyttää hyödyksi tuossa toisessa kaivossa ja sitten kun tämä on nypätty ylös, niin nähdään vähän, että missä kunnossa tämä on muuten sitten tämä toinen kaivo. Elikkä hiukan nyt sitten niitin reittiä tänne, niin saadaan tuolta männyltä, niin vaijeritaljalla veto tähän ja sitten nypätään se ylös. No niin, kierretään se tähän ympäri tämä yksi vaijeri. Ja pistetään sinne vähän pehmustettakin tuohon väliin, ettei toi vaijeri sitten tee hirveästi tuhoja tuohon puuhun. Tuommoiset.
No nyt kävi niin, että toi renkas jumitti ihan täysin tähän paikkaan, että se puree nyt tuolla johonkin kivien väliin sillä lailla, että ei se kyllä liiku mihinkään tuosta, että täytyy koittaa uusinta yritystä. Ehkä jos, no en tiedä, ei se kyllä varmaan auta, vaikka tuo vaijeri olisi tuossa ylhäällä, kun se puree silti tuonne samaan paikkaan, mutta täytyy keksiä, miten sen siitä saisi. Se on vähän ikävästi tuolla, niin kun pitäisi saada nostettua suoraan ylöspäin sitä käytännössä, että tutkaillaan tätä hommaa. Täällä kasvaa jonkun verran tätä punaista karviaista ja se tekee myös marjaa. Et puskat on aika pieniä. Täällä on varmaan ollut jotain isompia vanhoja puskia ja sitten kun tämä on vedetty kaikki nuri raivaussahalla, niin on sitten lähtenyt kasvamaan, mutta koittanut näitä hiukan tästä perata ja katsoa, jos niistä jotain pistokkaita ottaa sitten, että siirtäisi vähän järkevämpään paikkaan, mutta ainakin tämä nyt näyttää olevan ihan suhteellisen tuottosa ainakin näin pieneksi. Täytyy katsoa, ettei se sitten sotkeennu vaan vahingossakaan. Nämä kirsikatkin tekee nyt tänä vuonna suhteellisen hyvää satoa, että aikaisempina vuosina ei ole juurikaan tullut mitään, että lähinnä maistiaisia ja sitten loput on nuo ampiaiset syönyt, että täytyy nyt keksiä tähän jotain pelotetta tai suojaa tälle vuodelle, kun kumminkin niitä täällä ei nyt vielä oikein kameraan näy sillä lailla, kun ne on vihreitä, mutta melko lailla paljon kuitenkin on tulossa. Nimenomaan siis aikaisempien vuosien satoon nähden, että ei tässä nyt mitään erityisen hurjaa satoa on näillä tiedossa, mutta kuitenkin ihan mukavasti. Ja valkea kuulakseen on tulossa jonkun verran omenia tänä vuonna, että tässäkin niin kuin paras sato nyt ehdottomasti tähän mennessä. Näitä on toistakymmentä, olisiko 14 raakiletta nyt sitten tulon päällä, että katsotaan kuinka moni selviää loppuun asti. Mutta tällä hetkellä näyttää oikein lupaavalta, että tämähän on tämmöinen nuori puu vasta. Kurkataanpa nyt tuonne kasvihuoneenkin sisälle, kun tässä ollaan ja nähdään, että mitä on tapahtunut. Sitten viime näkemä tässä nämä viinirypäleet heti oven vieressä, niin silloin aiemmin tuli kateltua, että siellä olisi jo rypäleitä tulossa, mutta ne olikin ne pallurat semmosia, että niistä vasta nuo kukkien nupuut aukes, mutta nyt sieltä on sitten tulossa ihan näitä viinirypäleitä, että ihan mukavasti tuntuisi tuleva jo tänä vuonna. Hyvin tämän siirron kesti. Se oli se punainen rypäle tuo ja tämä on se sinertävän punainen, niin mielestäni täälläkin oli jotakin tuolla. Tuohon on tulossa muutamia, että kyllä tämäkin sitten tämän siirron tänne kesti kaikesta päätelle. Täällä on sitten kirsikkatomaatti. Tämä ja sen ympärillä on sitruunamelissaa tulossa. Katsotaan, miten se siitä nousee. Siitä seuraavaksi päästään tänne, niin on tuo närpion luumutomaatti. Tämä. Sitten on nämä kasvihuonekurkut. Täytyy katsoa, jos tarvii kohta alkaa hiukan pistää niitä isommilla väleillä tai jotain kasvutukia tuohon. Ehkä vartaita ylöspäin. Täällä on sitten nämä, tuo ja tämä ja tuo kolmas, niin isompaa tomaattia. Sitten täällä yläilmoissa on amppelitomaattia. Tässä on nyt tässä kolmen noita, niin täällä on nämä habaneerot. Näyttää nyt oikein lupaavalta tällä hetkellä. Onko niitä 7 yhteensä? Joo. Kyllä, 7 siinä. Ja tuosta tuli siirrettyä kurpitsat ruukuista pihalle alahyllyltä, niin siihen voisi ottaa vähän lisää vielä jotakin ruukuissa olevia. Että kyllähän tämä kasvihuone yllättävän paljon nyt kumminkin tavaraa vetää, kun tuohonkin voi tehdä hyllyt ja tässähän on niin käytännössä tämä väli on ihan täysin
vapaata vielä, että siihen voisi laittaa jotakin kasvamaan. Ja Aronia tekee selkeästi parhaimman sadon tähän mennessä. Ei ole näin paljon marjaa tullut kertaakaan vielä. Nämä on tossa viitisen vuotta, tai vähän alle viitisen vuotta sitten, pienistä taimista istutettu. Seuraavaksi voitaisiin kuokan kanssa hiukan nostaa tätä maata tuohon perunarivien päälle. Kuulin vähän tämmöistä juttua, että siihen pistää nyt tässä kohtaa hiukan lisää maata, niin ei ole sitten niin isoa riskiä sille, että tulisi vihreitä noista perunoista. Mutta ihan niin tai näin, niin tehdään nyt kumminkin tämmöinen temppu, eli tuossa on jo vähän mallia. Ja sitten tehdään näille kolmelle riville sama temppu vielä, että ei muuta kuin kuokka käteen. No niin, tämän näköistä jälkeen. Siinä on aika siistit perunarivit nyt toistaiseksi. Ja tuossa meinasin jo sotkea nämä hernepenkitkin, mutta en onneksi mennyt liian lähelle vielä. Ne on niin alkutekijöissä vielä, ettei tahdo edes näkyä, mutta alkuja vähän siellä täällä. Et kohta alkaa näkymään vähän paremmin, niin pääsee sitten vähän perkaamaan tätäkin maata. Mutta nyt on ainakin perunapelto jiirissä. Sainpa tuossa muuten äidiltäni vielä muutamat chilit tänne. Tässä on vissiin kahta eri lajiketta. Tämä on jotakin muuta ja sitten nämä kaksi on samaa, mutta täällä on jo aika pitkällä sitten nämä. Nämä taitaa olla semmosia vähän niinku paprikamaisempia. En ole ihan varma, mutta se nähdään kyllä sitten aikanaan. Tai siis maultaansa niinku semmosia makeita vähän niinku paprika, ettei niinkään tulisia, mutta vaikka tässä nyt jo monennäköistä projektia ja tavoitetta tällekin vuodelle olisi, niin yksi, minkä haluaisi kanssa saada tehdyksi, olisi tämä vanha saunakammarin semmoinen karkea remontointi, eli vähän korjailisi noita paperointeja ja sitten vähän ekovillaa väliin ja joku halpa Ö-luokan vaneripintoihin ja lautaa kattoon, niin tulisi semmoinen vähän tiiviimpi ja ehkä himpun verran lämpöä eristävä varastoverstastila, niin olisi sitten mukava säilöä noita työkaluja ja kiinnikkeitä täällä ja rakennustarviketta, kun täällä tiluksilla ei mitään semmoista varsinaista verstasta tai varastorakennusta ole muuta kuin tämä, niin saisi hiukan paremmin sitten valjastettua tämän käyttöön. Mutta katsotaan nyt, mihin nuo varat sitten riittää tuon päärakennuksen
laajennuksen ja rempan kanssa. Ei ole tärkeä tämä projekti, mutta helpottaisi elämää kyllä huomattavasti, kun saisi tätä hiukan paremmaksi vietyä. Tämän vanhan porstuan tilalle tulevan uuden mukavuussiiven aikataulun suhteen nyt toivon semmoista, että tuossa loppukesästä, alkusyksystä pääsisi purkamaan tämän tästä alta pois, tämän vanhan kopin, ja sitten ennen talvea, kun saisi uuden runkon ja katon päälle, niin siinä on semmoinen, niin kuin, mitä voisi lähteä tavoittelemaan, että eipä sen, niin kuin, ei sen valmis tarvi olla muuta kuin vasta sitten joskus ensi vuoden puolella. Jos jollain on kiire rakentaa, niin sen kun pitää kiirettä, mutta Kalliomäessä ei stressata elämästä liikaa. Ja tyydytään siihen, mitä on. Tuosta tulee muuten sitten se mahdollisen hirsisaunan pukkariikkuna tämä, minkä tuossa joskus rakensi uusiksi tämän vanhan ikkunan mallin mukaan.